Hei, tervetuloa Setäkastin 3. kauteen, kolmannen kauden toiseen jaksoon. Tämä on paljon helpommin, kun ne kaudet on näin, niin ei tarvitse muistaa ikinä monesko se jakso on. Mutta meillä on nyt täällä kollegoita. Joo. Haastatellaan podcastaajia. Niin, podcastaajia. Olli ja Pena, Tuulikaappi-podcast, tervetuloa. Lämmin kiitos. Ja huomasitko Olli, että meidät noterattiin heti niin kuin Kyllä. velipodcastaajina. Joo, pisti samaan merkille. Ja toivoisinkin, että kaikki meidän 25 seuraajaa myöskin panevat nyt rastin vihkoon. Tässä ollaan ihan omalla alalla. Joo. Kyllä, kiitos, että saatiin tulla paikalle. Ei mitään, Pena meillä täällä kävikin jo ja ihmiset tykkäs kovasti ja toivottavasti löytävät nyt tämän kautta teidänkin kanavan siis siitäkin syystä te olette täällä, että tekin teette niin sanotusti maanläheistä miten sanoo? Kontenttia. Niin, mutta miten sanotaanko podcastaamista? Kontentti. Niin. Nuoret käyttävät termiä sisältö. Joo, niin. Että itse asiassa tuossa puhuttiinkin vähän, kun Mikaa odotettiin, kun Mika oli myöhässä töistä, niin että kun siellä on jo kaikkea. Siellä on kaikille kaikkea jo. Mutta aika vähän on sellaista sisältöä, että missä puhutaan tavallisista asioista, tavallisten ihmisten asioista tai sellaisesta, mihin moni voisi samaistua. Joo, kyllähän meillä oli silloin ihan alun perin jo tarkoituksena, että ei ainakaan nyt lähdetä mitään true crimea niin missään tapauksessa tuuttaamaan, kun Pena minua tähän kysyi, että ruvetaanko tekemään, ja enhän minä voi sanoa ei, kun hän sitä pyytää, ja että ruvetaan vaan kokeilemaan, ja että mikä se voisi olla sitten semmoinen mielenkiintoinen juttu. Onhan meillä toki, meillähän on sitä musiikkihommaa ja tämmöistä siinä paljon, että mikä nyt menee siihen tavalliset asiat osioon. Niin, kyllä. Että. Ja me osataan mun mielestä aika hyvin niin kuin muokata semmoinen vähän korkealentoisempikin materiaali, niin me saadaan jotenkin myytyä se niin kuin karvalakki yleisölle, koska itsekin edustetaan sitä. Ja kyllä sitä edelti ihan siis semmoinen niin kuin järkeily, että ei niinkään siltä kantilta, että mitä me ruvetaan tekemään, että menestytään, koska niin kuin realiteetit oli ihan selvät, että se täytyy, kuten hyvin tiedätte, niin se kiinnostushan ei herää sormia napsauttamalla niin kuin YouTubessa. Se on niin kuin meidän hartioilla, että jos me tehdään tarpeeksi kiinnostavaa ja hyvää materiaalia, niin meistä ehkä sitten ihmiset kiinnostuu. Ja loppuunsa niin tavan kansalaisia on eniten, ja mikähän ei ole niin vaarallista, kun et rupeat esittämään asiantuntijaa semmoisella alalla, josta et todellisuudessa ymmärrä mitään. Mä oon siinä helvetin hyvä, mutta en perkele julkisesti alas siihen. No, lähiöbaarit ja huoltoasemat eri asia. Joo, itsekään kun en ole minkäänlainen ammattilainen, niin oli kyllä erittäin yllättynyt siitä, kun sä kysyit, tai oikeastaan vaadit, että nyt ruvetaan tekemään podcastia. Eihän nyt voi ruveta tekemään mitään podcastia, että mistä me niin siinä puhutaan, mutta kyllä me nyt ollaan kummasti vaan saatu, montako jaksoa niitä nyt on, kun sä oot kieltänyt niitä. Niin, mutta noin laskee kanssa. Niin, ja matemaattisella tarkkuudella perillä, että mulla ei mitään kärryä paljon, kun me ollaan tehty. Minäkin rupesin aina sanomaan, että no niin, tämä on nyt sitten 8. jakso, niin ei niitä lasketa. Niitä. En sanonut noin uhkaavalla äänessä. No joo. Ja siis eihän myökään Mikan kanssa tiedetty, mitä me ruvetaan tekemään. Eikä tiedä vieläkään. Ja sitten kun me ollaan tosi huonoja, kutsumaan ketään tänne, että niinku, siis mähän sanoin jossain kohtaa, oikeastaan mä kerron tämän näin päin, mä kysyin yhtä mun kaveria, se on trukkikuskina tuossa Lahdessa, sellaisella varastolla. Ja sitä vituttaa kaikki, niin kuin, siis joka päivä. Täysiverinen suomalainen, niin. Voisin sanoa. Mä kysyin, että pystytkö sä puhua kamera eessä? Sitä ei hän oikein tiedä. Mä kysyin eikä Mikalle, että voiko mä kysyä, että mitä mieltä Mika on. Sitten kysyin vaan,
Mä tuu kertomaan sun elämästä, että millaista se arki niin kuin oikeasti on, niin kuin suurimmalla osalla on, että niitä vituttaa joka päivä joku asia ainakin. Koska se olisi mun mielestä ihan helvetin hyvä podcast-jakso. Todellisuus. No siis vertaistukea. Niin. Normaali ihminen saisi vertaistukea, että kyllä kaikkia muitakin vituttaa aamulla herätä töihin ja verojen maksuja, kallistuva sähkö. Mä en missään nimessä pidä tätä populismina. Kun jokuhan äkkiä tulee sanomaan, että siellä nyt jätkät yrittää hirveästi olla kaikkien puolella ja tavan kansan asialla, mutta siis mitä muutakaan me Jeesus ollaan kuin tavan kansalaisia. Ja sitten taas, niin mä oon tykännyt henkilökohtaisesti niin meidän keskusteluissa niin kuin ihan kautta aikaan, koska me ollaan siis lukemattomia tunteja juputettu milloin mistäkin. Ja tiedättekö sen tunteen, kun sä tajuat, että joku keskustelu olisi taltioimisen arvoinen, että siinä tuli hyviä havaintoja, niin kuin mitenkään taputtelematta itseä hartioille, vaan sille, että perkele, että tulipa käytyä niin kuin painava asia. No näitähän on lukemattomia tuolla, siis tuoltahan kun perataan kansan syviä rivejä, luetaan vaikka pakinoita tai klassista suomikomediaa katsotaan, niin siellä on nimenomaan näitä ajattelijoita, joita vähän vituttaa, mutta jotka vähän yrittää kuitenkin sen valonpilkahduksen nähdä, niin nämähän on paljon mielenkiintoisempia juttuja, jos sä oot itse ollut siellä. Jos et sä tiedä siitä puolesta elämää mitään, niin totta kai se vaikuttaa juntilta. Mutta joka kerran, kun mua joku sanoo juntiksi tai karvalakiksi tai punaniskaksi tai muuksi, niin enhän mä voi loukkaantua siitä. Et sehän on eräänlainen niin kuin kyllä. arvonimi, joka tulee ansaita. Ei ja siis omalla tavallaan mun mielestä sekin asia just, että kenen muun puolella tässä sit pitäisi olla kuin sen tavan kansalaisen, kun itsekin on sellainen. Ja se, että, koska sehän olisi mun mielestä kauhein skenaario, että rupeaa tekemään sosiaalista mediaa ja jonkinlaisen menestyksen myötä susta tulee jotain muuta kuin mitä sä oot alun perin ollut. Joo, se on kyllä ihan totta ja kyllä kun mitä itse on seurannut sitten podcast-kenttää ja nyt otan uudestaan vielä esille, että mä esimerkiksi nyt tämän True Crimein, niin kyllä minua on suoraan sanottuna vituttanut katsoa sitä, niin mitä nyt on seurannut ja vituttaa edelleenkin niin kuin sen takia, että kun eihän se elämähän ei ole kuitenkaan sellaista ja sitten ehkä se on se viehätys sitten varmaan siinä, että ihmiset voi niin kuin ajatella ja että semmoistako se on se, niin vaikka kuitenkin melko lailla varmaan suurin osa tietää tai ehkä ei tiedä, että se ei ole yhtään semmoista, niin kuin se annetaan ymmärtää. Et sitten niin kuin, mä ainakin haluaisin tuoda vähän semmoista vastavoimaa sille hypeelle, että kuitenkin hoitamalla asiat ja olemalla niin kuin ihan tavan ihminen, niin se on niin kuin helvetin paljon arvostettavampaa kuin keksiä jotain, niin keksimällä keksiä niitä kirjoja, semmoista tapahtumista, mitä koskaan ei ole kyllä. Niin kuin. Eikö se ole vähän sama asia toi true crime kuin se, että kun meistä jokainen vaikka kun ekan kerran oli naisen kanssa ja sitten kun siitä kerrottiin kavereille, että millaista se oli. Vitut, mä olin ainakin täysin rehellinen. En jättänyt mitään pois. Tai sitten se tyttöystävä, kenet on kesällä tavannut, mutta se asuu toisessa kaupungissa ja tuskin tulette näkemään sitä ikinä. Mutta ja mullakin on mökillä mopo. Mutta joo, siis kyllä mun täytyy tuohon kanssa sen verran jatkaa, että se arjen sankaruus, niin onhan se hienoa, että ehkä sitä rikollispuolta, niin sitä tulee niin paljon joka tuutista, että on ihan luonnollista, että joku voi siihen olla vähän väsynyt. Mä en ole kenenkään tuomari ja mä en ole elänyt ihan kamalan hyvin itsekään, niin mun on paras pitää turpani kiinni, mutta samaan aikaan niin joskus toisinaan, ja tämä on jeesustelua, mutta yhtä kaikki, niin ei ne ihmiset, jotka on saanut jonkun ihan perättömän keksityn velan takia turpaansa, niiltä on leuka murtunut ja leekot lähtenyt ja muuta, niin kun ne kattelee sitten, että joku laittaa siellä rahoiksi niillä storeilla ja aika reilustikin, niin toteutuuko siinä sitten oikeus?
Ja no, toteutuuko se maailmassa muutenkaan, mutta ihan ehdottomasti mä oon samaa mieltä, että kyllä jokaisella on jotain tarinoita. Että ei sen takia kannata pidättäytyä tekemästä podcastia, että kuvittelee, että nyt kun mä en ole elänyt jotain gangsterielämää tai mä en ole joku tämmöinen sensaatiomainen hahmo, niin ei muka voisi sanoa jotakin relevanttia. Se on ihan totta, mutta sitten kyllähän noissa true crime-jutuissa täytyy myös sitten, siinä on omat eri genresä, että siellä on just ne elvistelijät ja sellaiset, mutta vaikka karusellidoks, ja sitten meneeköhän ohottein sen taas vielä tuohon true crime. No ehkä se ei mene ihan, se on ihan enemmän vaan sitä kaikkea entisten päihteiden käyttäjien haastatteluja, mutta että onhan niitäkin paljon erilaisia. Se on totta, että tietysti huumeiden käyttöhän on laitonta Suomessa, että kyllä kai se siinä mielessä menee siinä true crime, mutta niin itse ainakin mistä tykkään siinä ohoteen sen taas, niin että siinä on tosiaan, niin kuin sanoit, että siinä on ehkä vähän eri niin kuin sitten, lähestymiskulma, joo, että kyllähän niin kuin kaikkea mahtuu, ja nyt kun eletään tätä uutta median aikaa, että kaikki saa tehdä ja muuta, että totta kai mahtuu, ja niin, että se on hienoa, mutta se, mikä minua niin kuin sitten vielä sanon tästä tietynlaisesta true crimeista, mikä minua niin siinä eniten, niin on se, että en minä ole yhtään ainutta kertaa sieltä kuullut sellaista reaktioa, että vittu kun hävettää, kun tuli se reppana kidutettua vittu sitä porukalla jossain helvetin komerossa niin viikkokausia ja muuta ja pilattu ihmisten elämiä, niin en minä siellä mitään aitoa katumusta ole kuullut yhdeltäkään, vaan kyllä se on niin kuin lähinnä sitä hehkutusta ja se antaa minusta niin kuin tosi huonon kuvan nuorille varsinkin, koska se ei ole sitä, vaan se, niin kuin mä oon sanonut, että parasta huumevalistusta olisi se kouluissa esim. Kun työnnettäisiin sinne se niin vainoissa oleva pevetti vatkaa ja niin sinne yleisö eteen, että tässä tämä on tämä teidän true crime gangsteri, että sanoppa terve näille nuorille, kun ei saatana saa sanaa suusta. Karusellidoksillahan oli nyt, Instagramissa oli sellainen, missä se meni haastattelemaan jotain suomalaista, jotain räppi, joku huono, mikä se oli, niin oli aika rajuskunnossa, se on aika siis, hyvä. Mun on sanottava tähän, että että mies parka, niin kyllä, ja siis kun ajatelkaa minkälaista lahjojen tuhlaamista, että hänellä oli kuitenkin siis, mä en tunne hänen materiaaliaan sen enempää, mutta siis aivan ilmeisesti niin kuin tekijämiehiä ollut jossain vaiheessa, nyt sitten tuolla noin, niin se on hyvä varoittava esimerkki, mutta se, että ehkäpä se, että sen sijaan, että sille työnnettiin kamera naamaan, niin sitä pitäisi ehkä yrittää auttaa sitä kunniaa jotenkin. Hän oli itse vielä seuraavana päivänäkin sanonut, että se on ok julkaista se, että se nimenomaan, että se on hyvää. Ja selkeästi hänellä oli harkinta, oli täysin kybällä koko ajan. Lopuksi sanoin vielä, että älkää käyttäkö huumeita. Joo, niin, mikä on tietysti hyvä, mutta enemmän tarkoitan ehkä näitä mun en nyt rupea nimeämään, mutta gangstereita. No kaikki nämä entiset kannonpallit ja banditokset, ketkä on kirjoittanut kirjoja, niin eipä niissä nyt mikään katumus hirveästi loista. Ei. Et se on vähän enemmän, toisinaan tulee mieleen se semmoinen vapaudu vankilasta kortti, tiedätkö, silleen, että nyt kun minä olen nämä tässä kaikki äänen sanonut, niin samalla riisun itseni kaikesta vastuusta ja muusta. Aika pulleita poikaa siellä ollaan monesti kyllä. Että. Niin kuin sanottu ja sanottiin, niin kyllähän sitä mahtuu tähän maailmaan, mutta noi kersat, niin nehän filteroi sen niin, että ne ottaa sieltä ne palat, jotka sopii siihen niiden omaan vielä niin kuin kehittyvään maailmankatsomukseen, ja sitten ne jättää taktisesti pois ne osa-alueet, kuten esimerkiksi nämä linnatuomiot ja muut. Mutta tämähän muuttuu nyt parasta aikaa true crimeiksi tämä homma. Ei ole, mutta ihan hyvähän tästä nyt vähän saa puhua. tästä puhua näin, kun Joo, Henri ei vailla omia juttuja. Se ei ole sillä selvää, että sä nyt puhut ne tässä. Ai niin ne ei ole Ne sillä ei ole sillä selvä. Ai mulle ei ole vapaudu vankilasta. Ei. Okei, joo. Joo, eikä se heillekään konkreettisesti toimi. Että kyllähän ne tuomionsa on istunut ja eivätkä he sitä varmaan kukaan kiistäkään. Et siinä mielessä, niin jos ei muuta, niin pakollahan he on vastuunsa kantaneet sitten. Mutta tämä oli vähän tämmöinen pitemmän kaavan kautta selitys, että minkä takia ei varsinkaan niin kuin,
true crimea. Ja tietysti myöskin sen takia, että kun ei nyt olla mitään rikollisiakaan. Niin, joo. Oliko Jenkeissä joku sellainen laki nykyään jo voimassa, vai oliko se vasta tulossa joku tällainen, että sä et saa tehdä esimerkiksi kirjaa, niin kuin tienata rahaa sillä, että sä oot ennen ollut rikollinen? Joku tällainen Samuli-laki se oli. Itse en ole kuullut tollasesta, mutta periaatteessa varsin järkeenkäypä laki, Niin. jos ajatellaan kylmän rauhallisesti. Kyllä, kieltämättä. En ole mäkään kuullut, mutta kuulostaa fiksulta. No hei, tällä päästään ainakin yhteen asiaan, mistä mä halusin puhua, nimittäin yhdestä teidän jaksosta. Ja jonka nimi oli, oliko se nimi Vittu on leuhkajätkä? Joo, Kyllä, mahdollista, kyllä. Joo. Ja siinä mä kuuntelin sen jakson ja silloin mä ajattelin heti, että se on aiheena tosi hyvä. Ja mä siitä ajattelin, että olisi kiva tehdä teidän kanssa niin kuin yhteinen tällainen jakso ja puhua siitä, koska mulla on ainakin yksi kysymys. Te puhuitte siinä jaksossa siitä asiasta, mitä on, kun joku on leuhka tai leso tai olkoon sille mikä tahansa nimitys, kuvittelee itsestään liikoja. Ja sitten itsevarmuudesta. Ja itsevarmuushan on niinku omalla tavallaan sellainen asia, mikä on tyylikästä, jos sen tekee tyylikkäästi. Mutta missä se menee se raja? Miten se, tai mä en itse, tämä on ihan aito kysymys multa, koska mä en itse tiedä sitä, että mitä, niin kuin mä erotan sen asian, että jos joku on niin kuin itsevarma tyylikkäästi, mutta se, että jos mä ajattelisin jostain ihmisestä, että vittu on kyllä leuhka, että on kyllä vitun leuhka. Sähän ajattelet vittu joka toisesta. Niin ajattelen. Meitäkin on tässä 4. Joo. Aika leuhkasti muuten sanoit tuon äsken tuossa, mutta se, että... No niin, ja sitten jompikumpi. Joo, niin joo, Pelan vähän leuhkasti katsomaan äsken. Kyllä, mutta ei, tai jopa alentuvasti. Joo, mutta mä en ikinä niinku osaisi sellainen tai että mä sotkisin ne kaksi asiaa. Anteeksi, mitkä 2? Sen, että joku on itsevarma tai leuhka. Että niinku, Ai mitä eroa? Niin kuin mä en niin voisi kuvitella sitä, että mä sotkisin ne asiat jotenkin keskenään, Porukka tekee sen tahalla. Siinä on ihan yksi ainoa perisuomalainen luonteen piirre, joka sen saa aikaan, nimittäin kateus. Elikkä kyllähän moni tiedostaa, että joku on todellisuudessa vaan itse varma. Eli niin kuin varmaotteinen ja niin kuin oman arvon tuntoinen. Ja nämä on siis kunnioitettavia ominaisuuksia. Etenkin jos ajatellaan, että ollaan johtavassa asemassa vaikka joku urheiluvalmentaja tai ihan mikä tahansa, joka vastaa niin kuin ihmisistä. Mutta sitten suomalainen on kateellinen, sitä alkaa vituttaa. Niin se alkaa aktiivisesti etsiä jotain merkkejä, että millä se saisi selitettyä itselleen paremmin, että toi on vaan tuommoinen leuhkapaskiainen, että se ei ole ansainnut sitä kaikkea hyvää, mikä sillä on. Toi kuulostaa ihan multa. Ihan vittu. Mä olin just tulossa siihen, me juteltiin tänne tulon matkalla, niin mä myönsin Ollillekin, että mä oon itsekin, niin mä oon ihan vitun kateellinen ja monelle. Mä taas sanon, että minä en ole kyllä niinku kateellinen oikeastaan koskaan kellekään, mutta kyllä minua vituttaa jatkuvasti monikin asia. Mutta sitten se, että se leuhkuus ja itsevarmuus, niin minusta se on, että niin leuhkuus on sitä minun käsittääkseni, että sinä olet itsevarma, eikä sinulla ole mitään syytä olla siitä itsevarma. Mutta sitten taas sitähän siinä tullaan taas sit siihen, että jos sä oot jossain niin kuin vaikka et ole ihan paras jossain asiassa, niin voit sä silti olla itse varma, mutta jos sä oot niin kuin joka asiassa aina, että vittu, minä tiedän parhaiten
tämä ja tämä, ja sitten et kuitenkaan tiedä mitään, niin sehän on sitä leuhkuutta. Niin katteetonta itseluottamusta. Katteetonta, joo. Ja pinnan alla vähän rapsuttamalla, niin sieltä löytyy todellisuudessa epävarma ihminen, joka sillä jatkuvalla niin kuin bravadolla ja brassailulla, niin kunhan bravado olisi mikään vitun sana, kaikkeen mäkin käytän. Ei varmaan. Keulimisella. Ja sitten painamalla toisia alaspäin nostetaan sitä omaa statusta vielä. Joo, ja se alkaa Se jo koulun kruunaa. pihalta. Se kruunaa sitten. Mutta hei, nyt tämä on hyvä aihe, koska mä oon ihan aidosti kiinnostunut oppimaan elämässä. Ja mä niin kun, varsinkin, sä sanoit, että mä oon tollanen. Sä oot täysin niin tollanen. niin mä oonkin, mutta nyt mä puolustaudun, koska jos joku on vaikka, ajatellaan näin, että joku on, olkoon nyt vaikka johtavassa asemassa tai vittu, jos se käyttäytyy huonosti, niin se käyttäytyy huonosti. Mä en voi sietää sitä, ja silloin se on mulkku mun silmissä. Kun omalla tavallaan mä ajattelen sen niin, että niitä keinoja on muitakin. Tietysti mä voin olla tosi väärässäkin, koska en mä ole ikinä saavuttanut mitään elämässä sellaista asemaa, että mä voisin joillekin muille joitain muita pomottaa tai muuta tässä elämässä, mutta se, että niin kun siinäkin on niitä eri tyylejä tehdä se asia, että jos sä oot sellainen, että sä niin sanotusti otat sen tilan haltuun ja tunnet sen oman arvos, niin kyllähän se tekee jo monesta sellaisen, että hän on siinä tilassa vähän muiden yläpuolella. Mutta onko se tarpeellista? Se on tietysti, että onko se aina tiedostettua. Et hyvä kysymys, mutta toisinaan, niin jos joku on, hänellä on niin kuin luontainen auktoriteetti, niin se voi tapahtua, ja se voi tapahtua toisten niin kuin sanattomalla suostumuksella, eli niin kuin kukaan ei vastusta sitä, että hän sillä hetkellä ottaa sen tilan haltuun. Mutta vastaavasti kolikon kääntöpuoli, niin jos niin kuin oli puhetta, että ei ole niin kuin mitään todellisuuspohjaa sillä auktoriteetilla, vaan aletaan määräilemään, että ne on semmoisia niin kuin ulko-opittuja juttuja ja kuvitellaan, että nyt kun mä pomotan tässä, niin ihmiset varmaan ajattelee, että tuossa vasta synnynnäinen johtaja, niin semmoinen ihminenhän on ihan karmea. Eikä se ole mitään itsevarmuutta sitten. Ei. Se on vaan mulkkuutta. Niin. Ja kai se on sitten, että nimenomaan, että mitä sillä sitten tekee, että kun jos on tämmöinen, kun on sellaisia näkyviä persoonia ja vahvoja henkilöitä ja kenestä vaan nyt aistii sen auran jotenkin, että tuossa on niin kuin jotain joku tuossa nyt vaan on, mutta se ei niin kuin tee sille mitään sillä asialla siis, että se ei rupea mitään pääsmäröimään tai muuta, niin silloin minun silmissä ainakaan niin ei ole millään lailla leuhka eikä mitään muuta. Minä katson, että vittu onpa makea tyyppi. Että. Kyllä mulla on toi sama. Kyllä mäkin, niinku, että joissain ihmisissä on tosi hyvä toi, just mitä käytit, sellainen aura ja sellainen fiilis tulee, mutta ei ne silti ole mulkkuja. Se, että on, niinku mutta se mitä niinku sä sanoit ja mä sanoin, että mä oon just tollanen ja niinku, mitä Mikakin sanoi, niin kyllä mulla niinku, mä myönnän se, mulla menee tosi herkästi tunteisiin se, että jos mä katon, siis sehän voi olla täysin niin kuin teatteria ja sellaista tarkoituksellista provosointia, mutta mä katon vaikka somesta jotain ja joku esiintyy siinä. Mä en voi käyttää sanaa itse varmasti, koska mun mielestä se ei ole sitä, mutta okei, no ihan vitun yli itse varmasti. Niin kyllä mulla siitä, siis, mutta en mä kateutta häntä kohtaa tunne, vaan niin kuin sellaista, että ei jumalauta. Mun mielestä tuo kertoo enemmän sinusta kuin siitä ihmisestä, joka siellä esiintyy. Mitä se kertoo musta? Sitä, että sä oot tosi herkkä tollaselle käytökselle.
Mutta missä johtuu? Me voidaan analysoida siis ihan hyvin mun vajavaisuuksia Mä en tiedä, onko meillä kellään kuinka monta viikkoa psykologian opintoja takana. Eikä varsinkaan tarvittavaa paperityötä niin näyttää, että on niin mitään valtuuksia, kykeneväisyyttä tämmöiseen. Niin ja siis en mä ole täällä mitään lääkitystä hakemassa, jos No kyllä se taas onnistuu varmasti. Joo, kyllä nyssäkkä on perinteiseen tapaan tuolla takapaksissa. Mutta onko se semmoinen niinku myötähäpeä ilmiö sitten enemmän? Ei myötäelämä, ei semmoinen. Ei, vaan se on just sitä niin kuin, mitä niin kuin Pena tuossa sanoi, että mulla tulee sellainen, että toi ei ole ansaitusti tuossa asemassa. Mutta en mä koe, niin kuin, mä voin niin kuin kaikessa rehellisyyden nimissä, että mä en tunne kateutta häntä kohtaan. Vaan mun mielestä niin kuin oikein on oikein ja väärin on väärin. Niin. Okei, mutta siellä on se... Tolle oikein on oikein väärin. Mutta siellä on se synkkä pöpö taustalla, että alitajuisesti niin sä saatat funtsia, että jos minä olisin tuossa ton ukon paikalla, niin minä olisin paljon parempi, oikeudenmukaisempi ja fiksumpi kuin hän. Mä tiedän, että mä vien tämän nyt ihan tosi pitkälle, mutta siis se, että mä en yritä pakottaa sua kateuteen, mutta mä voin omalta kohdaltani myöntää, että esimerkiksi me ollaan noita bändihommia turattu siis itse jo varmaan 40 vuotta jossakin määrin ainakin, ja Ollillakin niin vuosikymmeniä takana, niin se välillä, kun sä teet lujasti töitä, ja musan teko on ihan sama kuin vaikka podcasti, että se on oltava vaan kohdallaan se materiaali, jos haluaa menestyä, ja moni muu asia pitää vielä siinä niin kuin täsmää ja klikkaa, ja sitten tulee joku tyyppi, joka ei ole tehnyt sitä samaa duunia, mutta se vaan yksinkertaisesti tuntee oikeat ihmiset, on oikeassa paikassa oikeaan aikaan, hän kävelee siitä ovesta, vetää sen homman isolle ja menestyy. Mulla ei ole siihen mitään sanomista, koska tämä on maailman tapa, mutta takaraivos mulla vähän raksuttaa se, että miksi vitussa minä en ansainnut tuota, vaan hän, etenkin jos se tyyppi vetää sen kaiken ihan lokaan, eli se sekoilee päihteissä tuolla ja antaa jotain pölylausuntoja, eli heittää sen kaiken ikään kuin vielä hukkaan, että ei ole ollenkaan sen ansaitsemansa statuksen arvoinen, niin mähän tunnen voimakasta iloa siinä, että ihan kateuttani, että lällällää vituiksi meni tollakin, niin kuin, vaikka ei, hän on vaan sellainen, että tuo on aika kulmikas aihe. Joo, ja tuosta kun niin sanoin, joo, nyt mullakin tuli mieleen, kun sanoin, että minä en ole kateellinen, niin sehän voi olla sitten itsellä, kun jos minä näen varsinkin noissa musiikkipiireissä, niin jonkun rumpalin, joka jostain nyt syystä minun mielestä se soittaa vaikka paskasti tai muuta, niin minä ajattelen automaattisesti, tai oikeastaan sanotaan, että minä ajattelen suurimmasta osasta rumpalita, mitä minä näen, niin minä ajattelen heti, että kyllä minä olen paljon parempi. Niin, muistakaa kaikki rumpalit tämä, kun Ollia kättelette. niin että kyllä minä vetäisin tuon vitun paljon paremmin tuo homma. No ei sentään nyt kaikkien tietenkään, mutta niin aika monien. 90. Niin, aika monien kohdalla. Mikä on aika pieni otanta sinällään, eikä tähän mitenkään liity. Niin ehkä sekin voihan se olla jonkunlaista niin verhottua kateutta tai jotain semmoista, että se on just, että miten se sitten niin kuin määrittää sen koko sanan, se kateuden, mitä se tarkoittaa, että koska sehän on niin kuin automaattisesti negatiivinen asia, kateus, niin kuin varmaan kuuluukin olla. Niin. No mä oon tuossa eri mieltä. Why? Se on, miten sä käsittelet sen asian, koska mähän on siis tässä nyt kaikkien kuulen myöntänyt olevani kateellinen, on sen aikaisemminkin tehnyt somea tehdessä, mut mä tiedostan, että mä oon. Ja se tavallaan huvittaa hiukan, kun sä saat itsesi kiinni siitä, että haluaisit vain olla tuon paikalla, mutta sen jotenkin kääntää joksikin kieroutuneeksi oikeudenmukaisuudeksi, että nyt maailma on mukaan ollut mua kohtaan epäreilu, kun en ole saanut jotain, mitä jollain toisella on. Mutta jenkkityylin suhtautuminen on perinteisesti se, että kerran hänkin pystyy tuohon, niin miksen minäkin? Eli tavallaan nähdään se niin kuin toivon kipinänä, että vaikka ollaankin kateellisia, että vittu kun tolla on jo 1 miljoona, mutta kyllä minäkin joku päivä. Että kerran hänkin on sen tehnyt, niin kyllä siihen toinenkin kuolevainen pystyy. 1 miljoona nyt esimerkkinä.
miljoona liiraa tai Indonesian rupiaa, Joo, niin joo. ei kummonen saavutus, mutta dollari on jo sitten vähän eri asia. Niin kuin monesti se kateus liitetäänkin just nimenomaan niin kuin tämmöiseen rahalliseen tai jonkin materiaan, mitä itsellä ei niin kuin aidosti ei ole ollenkaan. Että jos naapuri voittaa 1 miljoonan lotossa, niin minä olen kyllä aidosti iloinen hänen puolestaan. Tai sitten se ei tunnu minusta miltään. Mutta ei ainakaan niin kuin varsinaisesti niin kuin kateellinen kyllä en voi en ole niin kuin rahallisesti tai mistään tämmöisestä. Lukitaan toi johonkin vitun laboratorioon ja ruvetaan pullottaan sen verta, koska siis toi on jostain ulkoavaruudesta. Suomessa ei siis, Suomen rajojen sisäpuolella tollainen puhe ei ole mahdollista edes teeskenneltynä. Tiedät, että minä en teeskentele kyllä. Tiedän sen verran hyvin sut tunnen ja mä oon kateellinen sulle tosta ominaisuudesta, että vaikka mä oon oppinut sen oman niin kuin viheliäisyyteni hallitsee, kohtaan mä kuolen vanhuuteen muutenkin. Mutta muuten virheitä löytyy kyllä ihan sitten reippaasti, että kyllä. Vaikka kateus puuttuu. Haluatko vilkaista katalogia? Niin. Mutta tämä oli niinku, siis ihan aidosti oikeasti, tämä oli sen takia, mä halusin tuoda tämän aiheen tähän, koska mä mielelläni, vaikka tässä koko kansan eessä, ei nyt koko kansan, mutta ketä siellä on kateus, niin mä saisin mielelläni itseni kiinni siitä kateudesta, mutta kun mä ihan aidosti, käsi sydämellä, mä niin kuin, mä en ajattele niin, että mun kuuluisi olla tossa tai että mä tekisin ton paremmin, vaan mun niin kuin pään sisällä, ja mä en sano niin kuin missään kohtaa tätä, että mun ajattelutapa on oikea, koska se voi olla tosi vääräkin, ja sen takia me tässä puhutaankin aiheesta, että ehkä mut saadaan muuttamaan mun näkemystä asiassa, mutta se, että mulla vaan tulee sellainen, että ei vittu, että miten toi on mahdollista, että vaikka tollainen niinku, tollasella saa myytyä jotain juttua tai tollainen kiinnostaa ihmisiä, kun joku ylentää itsensä. Niinku, kun sitten on taas, vaikka mä voin ottaa jonkun esimerkin, vaikka joku P.T. Vatanen, niin siis vaikka hän niin kuin omalla tavallaan jopa ampuu tosi yli tietyt jutut, niin mun mielestä se sopii sille. Niin kun se tekee sen omalla tavallaan niin kuin tyylikkäästi. Niin ei mun hänestä tule sellaista fibaa. Vaan se tulee sitten vaan niin kuin tietynlaisesta ihmisestä ja tietynlaisesta niin kuin meillä kaikilla 3 selvästi tulee vaan niin kuin tietyn tyylisestä sellaisesta. Mutta niin kuin se, että mitä sä Pena tuossa sanoitkin niin kuin siitä, että onko se jotain niin kuin, en nyt muista enää mitä sanoja tarkkaan käyty, mutta jotain niin kuin piilokateutta tai jotain niin kuin naamioitua, niin mä mielelläni niin kuin saisin itseni tästä kiinni, kun mä oon joku selittäisi se mulle. No eihän sen tarvii olla niin kuin, tarvitsekaan olla kateutta, että enhän mä toki niin kuin vaan puhtaasti äsken sinua analysoinut, enemmän ehkä omaa itteeni tai puhuin paskaa, että ihmiset viihtyisi, mikä on sekin ihan hyvä tapa, mutta tai en tiedä. Poliitikot tuntuu pärjäävän sillä ihan. Mutta onhan siinä sitten sekin, että jos ajatellaan niin kuin ihmisen itsekunnioitusta, loppujen lopuksi sehän on ainoa kunnioituksen muoto tässä maailmassa, mikä painaa vittuakaan. Ja kukaanhan ei kunnioita tyyppiä, joka ei itse kunnioita itseänsä. Niin se voi ehkä kokea jonkunlaisena, tiedätkö, loukkauksena, niin kun sulla on itsellä tietynlainen semmoinen käyttäytymiskoodisto, että mitä itse menisi sanomaan ja olisi ihmisiksi, niin sitten kun toinen vetää ihan vastakarvaan, niin sitten tulee semmoinen, tiedätkö, pieni huutomerkki ja häly päälle. Et mä uskon ihan vilpittömästi, että varmaan ei kysymys olekaan kateudesta, mutta niin kun sä koet ehkä, että se ihminen on sopimaton. Siis niin kun, tää on kamalan tylsästi sanottu, mutta ehkä siinä vähän peilaa, että en mä helvetti itse käyttäytyisi ikinä noin, jos saisin tuon suosion ja muun itselleni. Että mä en tarkoita, että se on yhtä kuin kateus, vaan se, että niin kun, tiedätkö, että hän on niin kuin kaiken ton saanut ja sitten se käyttää sen noin, niin kuin sekoilee ja sikailee esimerkiksi. No oikeastaan ton niin kuin paremmin sitä asiaa ei voi sanoa,
koska Mä edes muista, mitä mä sanoin. Joo, mutta hyvin saa Sen on. saman, Joo, minkä hyvä. sanoit. Onneksi se tuli, kun mulla on pääly ihan tyhjä. Mulla on ihan siis täys seinän tuijotus Asperger päällä, että toi meni autopilotilla äsken. Joo. Koska niin kuin, Hyvä pointti. niin kuin, vaikka kun meillä on niin kuin, setämiehet sellainen aika niin kuin jo iso kanava, niin esimerkiksi nyt kun oltiin siellä Suomen vahvin julkiskisassa, niin ensinnäkin mua ahisti se, niin kuin, se nimi tosi paljon. Ja sitten kun siellä oli tämä tällainen meet and greet niin kuin sen kisan jälkeen, ja ihmiset tuli sitten, mikä oli tosi kiva, siis ihmiset tuli ottaa kuvia ja juttelemaan, mutta mulla oli koko ajan, niin kuin takaraivos se, että vittu toivottavasti noista kukaan ei luule, että mä niin kuin kuvittelen itsestäni jotain. Että mulla on varmaan joku, tiedätkö, tällainen... Ei varmasti luule. Ei, mutta niin kuin siis... No, Veljellisesti sieltä. Mutta siis se, että mä olisin heitä jotenkin ylempänä sen takia, että mä vittu esiinnyn jossain videoilla. Koska et mulla on varmasti saattaa olla ihan oikeasti joku, en mä tiedä, trauma, tai miksi sitä sanotaan, tällaisesta asiasta. Ja sitten mä näen sen takia jotkut tietynlaiset niin kun, henkilöt, niin tosi niin kun, se on mulle ihan punainen vaate. Ja tuohan ihan niin kuin, tuohan kuulostaa täysin terveeltä niin kuin suhtautumiselta asiaan kuitenkin, että tuohan on hyvä, niin kuin hyvä kuulla, koska varmaan kun olette tehnyt paljon hommia tämän eteen ja muuta että sitä niin kuin sitten arvostaa kuitenkin. No terve itsetunto niin mulle tulee tuosta mieleen, kyllä, että kyllä. et niin kun, ja josta päästään siihen, että oli sitten podcasti tai vaurastuminen tai bändin suosio, siis mikä tahansa tämmöinen, josta sä pääset nauttimaan, niin mä en usko, että se muuttaa ihmistä, vaan se tuo esiin sen, millainen sinä aina olet ollut. Ja sitten kun jotkut julkikset on ihan mulkeroita, niin joskus se vähän tuntuu ikään kuin heijastelevan läpi se, että nyt kun viimeinkin olen päässyt tähän asemaan, jonka olen aina mielestäni ansainnut, kusen teidän päällenne, avatkaa suunne. Niin se on vähän, tiedätkö, tai sitten nämä niin kuin rahalla elvistelijät, että niin kuin ajellaan ihan hillittömillä laivoilla tuolla ja naureskellaan, että köyhiä saattaisi vähän vituttaa. Ja, niin, ja että tuollainen kuin sinä olet. Ja sehän monesti sitten niin tuntuu tulevan, että jos se tulee se julkisuus ja kaikki tämmöinen niin kuin tosi nopeasti, niin se varsinkin sitten varmaan monestikin on osatekijänä siihen, että sitä kun ei arvosta, kun se et ole joutunut tekemään mitään sen eteen, niin sitten rupeat pitämään niin kuin itsesi ihan superihmisenä, että vittu, että minä osaan kaiken ja muuta, että mikä nyt olisi semmoinen hyvä esimerkki. No niitä on onneksi, niitä on aika vähän, että kyllähän siinä aina joku työ on taustalla, että tietysti toisinaan ihan puhdas tuuri, mutta sitten niin sosiaalinen mediahan on siitä jännä, että tänä päivänä niin ihan kuka tahansa pystyy yhdellä videolla tulemaan julkikseksi. Että jos se vaan saa saatanalliset näyttökerrat, niin kuin, mullahan on periaatteessa hyvin vaatimaton somepresence, mutta porukka tunnistaa muakin tuolla turuilla ja toreilla. Ihan siis pelkästään jostain TikTok-klipeistä. Hei, Pena maksa velkansa. He on ollut aina kuvioissa. Ja mä saan ihan kirjeitäkin. ei pelkästään tarvitse niinku turvautua inhimilliseen kontaktiin, vaan siis useat firmat laittavat minulle joka viikko. Sen takia, sä pukeudut niihin erikoisiin hattuihin, ettei kukaan tunnista sua. Osassa on hiukset kiinni. Velkojat ei tunnista. Ei se auta se naamioituminen. Huutovelkamiehet ovat ovella myös. Ei, no niihin mä en alistu. Ei ole yksinkertaisesti varaa. Ja no siis sen verran mä palaan vielä tuohon noin, että niin kuin mitä te sanoitte tästä mun jutusta, että kuulostaa terveeltä itsetunnolta, että kyllä mä itsekin ymmärrän sen, että sen ei pitäisi mennä niin, että mua triggeröi joku video, vaan sehän, että jos mä nyt katon jotain, niin mä vaan, että no paskaa, niin kuin näin. Että se on, mutta siis se, että kun mulla niin kuin, mä oon kuin härkä, kun mä näen. Mä oon huomannut sen. Niitä tulee viestejä. Mä näen punasta. Ja sitten mä puran Mikalle, että vittu, jumalauta. Ja siis se helpottaa. Mä taas itse on sellainen, että ei oikeasti niin. Joo. Ja se helpottaa mua kyllä, kun mä saan vaikka Mikalle sanottua, että mikä mua ärsytti. Mut joo, se siitä mun tästä
traumasta tämän asian suhteen. Haluatko puhua Matias Niemestä? En mä siis... Mähän sanoin esimerkiksi... Ei Matias Niemi, mikä se on tää? Petäjistä. Petäjistä, niin. Eikö Matias Niemi ole se nyrkkeä? Tai nykyään nyrkkeä. Joo, ei, sehän on ihan asia. Niin on kyllä petäistä. Joo. Mutta mä tarkoitin petäistä äsken. En tiedä häntäkään kyllä. On, erikoisjoukot. Ja. Joka on aina ilman paitaa. Hän saattaa tehdä sen kyllä tahallaakin. En mä niinku sitä... Mutta on siis saatanallisessa kunnossa. Joo, se on kyllä ihan arvostettava. siis verellä ja hiellä ansaittua se fysiikka Kyllä, ja muuta, joo. että siinä on ihan turha naukua. On siitä, itse asiassa me ollaan siitäkin puhuttu joskus tässä podcastissa, niin kuin hatunnosto siitä. Joo, ja hei, jos inspiroi esimerkiksi nuoria liikkumaan Kyllä, sen sijaan, joo, että joo. tutustutaan peukkuun esimerkiksi, Joo, niin onhan se nyt jumalattoman hieno asia. Ja se, että mä en missään nimessä sitä sano, mäkin olen ollut kateellinen niin kuin elämäni aikana, siitä ei ole kysymys, mutta sanotaan, että näin vanhemmiten, niin enää se iän tuoma viisaus ja niin kuin oman rajallisuuden ymmärtäminen, niin ei mulla enää sellaista niin kuin ole. Että mä katson, että jollain on jotain. Mistään materiasta on turhaalla ainakaan. Niin. Niin kuin sen on oppinut varmaan viimeisen jo 10 vuoden aikana, että mistään materiasta on kenellekään turhaa olla. Onko tuo Apple Watch? Oi helvetti. Odotahan kun sammut. Joo. Niin siis se, että kun ei varmastikaan kenellekään materiaa ei tuo onnea. Mistä sitten voisi olla kateellinen? Voisiko joku olla kateellinen jollekin sitä, että joku on onnellinen? Vaan. Sehän on oikeastaan ainoa niin kuin syy olla jollekin, että jos ei itse ole onnellinen eikä löydä sitä onnea, niin sehän olisi ainut sellainen syy, mistä voisi toiselle olla kateellinen. Luonnehäiriöiset. Mutta kyllä. Luonnehäiriöiset. Niin, luonnehäiriöistä, mutta kyllä ehkä kyllä se suomalaisille varmaan, niin nyt saan tietenkin hirveät vihaat tästä, mutta sanonpa tämä nyt silti, niin kyllä varmaan suurimmalle osalle suomalaista se, että sillä naapurilla on se vuotta uudempi auto, niin kyllä se on varmaan se suurin vituutuksen aihe niin joka tapauksessa. Näin minä ainakin, jos nyt yleistän tälleen raasti, tai että se tontti on pikkusen isompi, kun kuuntelee niin kuin keskusteluja, niin mutta se on ehkä sitten noilla boomer... Niin, mutta on totta kai se on ihan perseestä, mutta niin kuin boomer-sukupolvella varsinkin, niin siellähän on... Osoitti minua äsken, kun no kun tuolla Penon boomer-sukupolvella, että tuo harmaantuva mies vieressä, niin siis nimenomaan tämä, jota osoitin näin, tämä vanhempi kaveri tässä. Sinä olet Z-sukupolve, et ole boomeri. En mä noista termeistä. Sukupolvi, mikä on? Niin. Ei kun X, Generation X, joo. Ne boomerithan on siis 60-luvulla syntyneitä. Mutta joo, ihan sinne asti en kanna. 40-, 60-luvulla syntyneitä, mutta niillä varsinkin tuntuu olevan. Tai jos on sitten se kesämökki on jollain vähän isompi, niin kyllä siellä aika paljon niitä, sitä saa kuunnella sitä, että ja vittu millään nekin, ja että kun ei ole oikeaa tätä päivääkään tehnyt, niin kyllä niin, siellä... Niin huomasitteko muuten, että Savon murteella lähti kateuden syntysijoilta suoraan pimeyden ytimestä. Kyllä, kuulin tämän jo lapsena, että niin, tuo savolainen lupsakkuus perustuu vain ja ainoastaan kateuteen. Mutta mä en tosta niin en tavuakaan kumoa, koska mä oon itsekin törmännyt tohon, että mun yksi tuttu itse asiassa niin CrossFit-valmentaja jo siis varmaan 20 vuotta sitten niin kertoi, että siis naapuri, jonka kanssa on niin vuosia oltu väleissä, siis niin kuin nyt ollaan, siis vaihdetaan nopeasti kuulumiset ja sovitaan niin kuin lumitöistä ja mitä nyt ikinä, minkä korkuinen pensasaita. Ja silloin kun sulla on mutkattomat välit naapuriin, niin sitä osaa arvostaa sen sijaan, että tarvitsisi tapella. Tarkoitatko niin kuin mutkattomat välit naapuriin? Toivottavasti ei ole tarvitsisi koskaan mennä niin pitkälle, mutta yhtä kaikki niin kaveri osti tulenuuden Audin, joka oli hänelle niin kuin, siis tärkeä, että hienoa, että nyt on hyvä menopeli, että mukava perheen kanssa lähtee ja muuta, niin satanan naapuri lakkas puhumasta sille. Ei tervehtinyt enää. Niin, tiedätkö, nyt onhan toi nyt ihan niin kuin maailmanluokan ilmiö, siis väitöskirjan paikka, ja niitä on varmasti tehtykin. Niin kuin käsittämätöntä, ja ainoa mikä tuossa on niin kuin se pelastava eliksiiri, niin on se, että me suomalaiset itse tajutaan tämä,
Eli että kun me itsekin kaikki ymmärretään, eihän kukaan, jos sä kysyt melkein keneltä tahansa vastaantulijalta, että onko suomalaiset kateellisia, niin kyllähän ne sen myöntää, että no sitä on. Mutta onko se kuitenkin, jos mennään kysyä vaikka Latviasta tai Saksasta tai Luxemburgista tai Hollannista, niin nekin sanoo, että kyllä tämä on kaikista kateellisin maa. Onko jo niin kuin Suomi oikeasti yhtään suomalaiset sen kateellisempia kuin vaikka hollantilaiset? On Vai varmasti. niin oikeasti? Hyvä Se on vaan kysymys, meille niin- niin kuin Joo, voi iskostettu, mutta onko oikeasti? Sen verran, mitä mä oon matkustellut, siis ihan jonkun verran, ja asunut ulkomailla ja muuta, niin Leuhka. Niin. Niin on. Niin, millä pituudella? ei siis ootahan kun kuulet ne valtiot, missä on majailta. Kyllä piturra. Ei, itse asiassa yksi baari, mikä mä sanoin, että mä oon asunut Algeriassa 2,5 vuotta, niin se kysyi, jäitkö rajalla kiinni? Että kato, mä olisin ollut pikku visiitti. Mutta niin, täällä on oikeasti sen luokan kateutta, että sä et törmää siihen missään muualla. Siellä on sitten erilaisia ilmiöitä, että on niin kuin, jossain saattaa olla hirmu lyhytnäköistä se, eli niin kuin tavallaan, jos bruttokansantuote on alhainen, niin ihmiset ei yhtään kato horisonttia pidemmälle. Että joku saattaa, niin kuin, joku ihminen, jonka sä oot tuntenut vuosia, niin saattaa kusettaa sua jonkun 500 takia, ja sä suorastaan kysyt häneltä, että oot sä valmis niin kuin tämmöisen summan takia heittämään ystävyyden menemään, mutta kato siinä hetkessä niin se sokeutuu. Se näkee vaan sen, että mitä se saa sillä 500. Ja ne vaihtelee maittain, mutta tämä suomalainen kateus, niin se on kyllä niin huippuunsa jalostettu, että sit on vaikea haastaa. Se on paranemaan päin. Nuoret on selkeästi paljon niin kuin avarakatseisempia. Ja vielä toi, mitä sanoit siitä onnellisuudesta, niin ihmiset, joilla on esimerkiksi narsistinen persoonallisuushäiriö, siis ei mikään muotisana narsisti, vaan siis todellinen oikeasti tämmöinen ihmisiä tuhoava luonnevikainen, niin nehän ei voi sietää sitä, että joku on onnellinen. Se on ihan niin kuin tunnusmerkki, että se tulee romuttaa, että se on ikään kuin pikkulaps hiekkalaatikolla ja toinen lapsi tekee niin kuin upean hiekkalinnan, se menee ja potkaisee sen hajalle, kun se ei vaan osaa käsitellä eikä suhtautua. Että sitä vituttaa, että se toinen teki hienomman, se pitää hajottaa. No sittenhän ihminen kasvaa, kehittyy ja oppii niin kuin tavoille ja käyttäytymään, tai sitten hän jää sille tasolle. Niin silloinhan hän ei voi sietää sitä. Ja siis mä en yritä esiintyä minä psykoterapeuttina missään nimessä, vaan siis olen havainnut tämän ilmiön ja kirjallisuus tukee sitä. Ja voisiko se olla sitten ihan, niin minä nyt lähden näinkin kaukaa hakemaan, kun kuitenkin tässä ollaan kahden valtion välissä, ketkä on alistanut meitä vuorollaan tässä historian niin kuin havinnossa, että ruotsalaiset, niin sitten jos Ruotsin puolelta tulee sitä niin kuin semmoista itsevarmuutta, niin meidän genetiikkaa sitten Venäjän puolelta tulee, niin kuin minä olen aina tykännyt sanoa, että suomalaiset on kuitenkin, me olemme vähän tämmöisiä varttiryssiä kuitenkin osittain, että tuleeko se jotenkin sieltä, että on niinku silleen ristiriidassa, että ei ole oikein kumpaakaan niinku silleen kunnolla, että näin minäkin olen ymmärtänyt, että Ruotsissa ei ole kateutta siinä. Ei samalla tavalla. Niin, venäläistä en tiedä, että minkälainen. Se on valtava maa, Niin, että sinne no mahtuu joo. joka tapauksessa. Niin kuin. No kyllä. Mutta meidän kansallinen identiteettihän on tavattoman nuorta. Siis eihän Suomi ole ollut suomenansa niin kuin pitkäänkään, niin ei se ole kerinyt kehittyä. Ja kyllähän naapurit tappoi toisiaan, eihän tästä pitkä aika ole 100 vuotta, 110 vuotta, kun naapurit kumminkin tappoi toisiaan, että voisiko se sitten jotenkin sieltäkin kautta sitten tulla, että. Ja ollaanko me käsitelty esimerkiksi tähänkään kyseiseen Niin. tilanteeseen liittyviä niin kuin kansallisia traumoja, niin missään vaiheessa varmasti yritetty, mutta Ja sitten jos sitä asiaa ihan oikeasti ajattelee niin kuin yhtään toisesta perspektiivistä, niin et aattele, miten hyvin sun elämässä on asiat siinä kohtaa, jos sä voit olla sun naapurin uudesta autosta kateellinen. Eli se on sun päällimmäinen harmituksen aihe. Niin kyllä sulla siinä kohtaa täytyy olla tosi hyvin kaikki muut asiat. Niinku, sit jos olisi niinku oikeasti jotain huolta ja murhetta, niin ei siinä kohtaa kiinnosta paskaakaan, millainen auto naapurilla on.
No niin. Hyvä pointti. Niin, kyllä, joo, ihan totta kyllä. Ja se mikään oikea ongelma todella olekaan. No ei missään Mutta tapauksessa. se tekeekin siitä ilmiöstä niin vastenmielisen. Niin, joo, kyllä. Ja sitten kun voi ihan mistä tahansa olla, että se on jotenkin, että miten ihminen sit kiusaakin itseään sillä, mutta sitten takaisin siihen leuhkuuteen, niin sieltähän se tulee juuri nimenomaan, että sitten kato, tämä naapuri voi todeta, että onpas vittu leuhkaukko ton Audinsa kanssa, vaikka miten näyttäisit, että tämä on todellisuudessa rahoitusyhtiön omaisuutta, että minä maksan tästä kiltisti joka kuukausi, mutta kun se ei. Mutta entä jos se naapuri tuleekin, että no, tuli tässä ostettua niin, auto, että niin, onko sulla vielä se, mikä sulla vielä, ostit sinäkin tämmöiset, et tämä maksanut paljon paskaakaan, että pikkurahoja, vaikka olisikin rahoitusyhtiön auto, niin siinähän on leuhka mulkkuu ihan niin kuin viimeisen päälle. Joo. Toikin on elävästä elämästä toi. Mä tiedän jo nimeltäkin sen tyypin, joka on varmasti sanonut no ei kyllä tai viisi. Ei ollut kyllä, mutta niin voisi olla aivan hyvin. Tästä ajelee sitä ikkuna ohi monta kertaa, että varmasti huomaa, että se pakottaa tulla kyllä. No niin, onko sulla uusi auto? Jaa, huomasin, tämä nyt on tämä vanha tämä. Mutta toihan kertoo just siitä asiasta, mistä sä puhuit aikaisemminkin, että aattele, miten kamala sen ihmisen, tämän kuvitteellisen Audi-miehen elämä ja tilanne on ihan oikeasti. Että sun on niinku pakko mennä, että sä oot jotain ostanut, niin sun on pakko saada se kerrottua jollekin. Ja niinku, ja sit sä et niinku vittu varmaan edes itse siinä tilanteessa tiedä, tai ymmärrä sitä, miten sä oot kertomassa sitä, tai miten se pitäisi tehdä. Että se on jotenkin vaan oksennettava ulos se, että mulla on tällainen, vaikka kaikki sen näkee jo. Niin siis sehän on ihan hirveetä, koska se, kyllä se nyt jossain määrin kertoo niinku, mun tekisi mielessä sanoa alhaisesta älykkyydestä, niin, mutta en mulla mä oli oikein tiedä, silloin, kun mä ostin sen MacBookin, niin sitten, että miten mä sen teille kerron, niin mähän laitoin Jariksen takapenkille sen pahvit. Koska sä tiesit, että mä kerron kaikille. Niin. Joo. Mutta toisaalta niin, kun me ei pystytä enää ottaa valitettavasti vihollisten päitä voiton merkiksi vyölle, tärkeä aspekti, mutta laki kieltää. Niin jollakinhan ne päänahat täytyy edelleen esitellä. Eli jos sä oot saavuttanut jotakin, ja oothan sä nyt perkulle itse ne rahat tehnyt, niin se on myös vähän, että miten että senhän voi tehdä tyylikkäästikin silleen, että jos joku niin nyt noteraa vaikka sen sun uuden auton tai minkä tahansa hitkuttimen, minkä oot hankkinut, niin jos sä vaan sanot, että helvetti, että mä oon itsekin tosi iloinen, että mä oon tosi kauan haaveillut tästä ja vihdoinkin oli sen verran rahaa, että pystyin tämän hankinnan tekemään. Niin aika hyvinhän se riisuu aseista, kun sä lyöt niin kuin repun auki suoraan, että meni aikaa säästäessä tai piti ainakin nähdä vaivaa tänne eteen. Mutta eihän leuka ihminen saa tehdä. Ei, kun se on just nimenomaan, tullaan siihen vitun ikkunan alle ja aina pikkurahojahan nämä on. On siinä se, että vaikka sä sanoisit noin, niin silti se menee sanoa vaimolle. No miten se pitää sanoa, kun ei mikään. Niin, mikä se yrittää olla tuon vitun autossa kanssa? Vittu Jeesustelija. No mä yritin. Siellä ovat viikon syömättä nyt, kun saatana piti saada tuo auto. Ei niillä vissiin kovin hyvin mene kyllä muutenkaan. Niillä vitun rahaa. Niin. Mutta joo, se on kyllä mielenkiintoinen ilmiö kyllä. Ja sitten se, mistä silloin Penan kanssa siinä jaksossa puhuttiin, niin siinähän oli, kai meillä taisi olla enemmän niin kuin tämä tämmöinen musiikillinen, niin kuin, että se nousi niin kuin itsellään siihen keskiöön. Niin, kyllä. Mä katson, että tuolla on akkua vielä, kun ollaan tunti kuvattu. Mä muuten mietin onko vielä. tunti on mennyt? Mä muuten mietin vielä, että kyllä niin kuin oikeasti se pitäisi saada jollekin, siis sellainen spontaani reaktio, niin kuin pitäisi saada kameralle, kun se naapurin äijä seisoo ikkunassa ja katsoo sitä naapurinsa uutta Audia ja sanoo hiljaa siitä, että voi vitun kyrpä. Niin kuin, tiedätkö, siis omalla tavallaan se on aika hauskaa ja tyylikästä, jos se niin kuin jäisi vaan siihen, niin, mutta että siitä aistisi, tiedätkö, sen kaiken vitutuksen, mutta eikä se, en mä tiedä, olisiko siinäkään niin kuin mitään pahaa, jos ei se sen pidemmälle se kateus sitten mene.
No ei ehkä. Ei minunkaan mielestä ehkä sitten kuitenkaan. Mutta kyllä se joitakin ihmisiä kalvaa. Joo, kyllä. Et joistakin tulee ihan siis semmoisia yhden asian ihmisiäkin, että mulla ei niin kuin luojan kiitos lähipiirissä ole, mutta joitain on semmoisia tuttuja, että kun se rupeaa olemaan vuodesta toiseen aina se sama puheenaihe, että se on se 1 tai 2 tyyppiä, jotka häntä ärsyttävät, ja milloin niillä on mikäkin, ja ootko kuullut uusinta, nyt se on tehnyt sitä ja tätä, silleen, että mitä helvetin väliä sillä on. Että niin kuin, hän tavallaan on ikään kuin pilannut oman elämänsä sillä väijymisellä, että ne on ne toiset päässyt sen pään sisään. Joo. Joo, tuohan on tosi yleistä kyllä muuten. Joo, kyllä hyvä pointti. Ja sehän pohjautuu kanssa siitä kateudesta, että kaikki varmaan tietää semmoisia ihmisiä, ketkä on aina tulevat raportoimaan muiden tekemisistä just tuolle, että nyt se teki sitä ja tätä. Ootko kuullut uusimman jutun? Se on semmoisen mennyt hankkimaan ja vitu on varmaan mitään veroja maksanut ja niin kuin, että jollakin yritetään niin kuin muuttaa se joskus rikolliseksi teoksi, että toinen on nyt menestynyt jossain tai ylipäänsä tehnyt jotain. Muistatko, kun tuli vielä se verolehti se? Veropörssi. Niin. Muistan. Kyllä. Mä tunnen yhden, joka osti sen joka vuosi. Heti katsottiin kaikki tuttujen tulot ja sitten mietittiin, että mitä kaikkea se on ostanut silloin viime vuonna. Kuka tollasta on tehnyt? En mä, mutta se varmaan tiedät sen kaveri. Se oli hauskaa aikaa. Harmi, että sitä ei enää saa ostettua. Niin, Siis olisi aina vuodelle yksi semmoinen varma jakso tehdä podcastia, kun käytäisiin sitä Heinolan verot. Heinolan verot, se olisi kyllä. Niin kuin nythän ne ei näy, mistä se nyt onkaan ylös. Yli 100 tonnia. Niin. Ei joku Henri ja Henrin tutut siellä. En ole ikinä ollut, enkä ollut lähelläkään. Joo, ei ole varkaus. Kato, kun ei maksa veroja. Niin. Verot Niin, maksamatta totta. tietenkin. Kyllä. Ei nämä ole mitään näiden omia mikkejä. Löyhöttävät muiden. Niin. Toi oli hyvin sanottu, toi yhden asian ihminen. Se on hirveetä. Ja mä pelkään syvästi, että musta muotoutuu sellainen jonkun asian kanssa. Niin sen takia niin kun vähän tarkkailee välillä, jos mulla on tapana innostua jostakin tai mä en oikeastaan ryhdy mihinkään, ellei siitä tule viittavaille mielisairaus. Mulla ei ole ollenkaan harrastuksia, vaan pelkästään elämäntapoja, joihin mä suhtaudun niin kuin uskonnollisella vakaumuksella. Sehän ei ole mitenkään negatiivista, mutta yhtä kaikki, niin se on aina tosi huono, jos sä oot semmoinen, että sä puhut siitä yhdestä ja samasta aiheesta, yrität väkisin saada muutkin jatkuvasti sen piiriin, etkä nauti mistään muusta. No kuvitelkaa skenaario, että se on joku tommonen vittumainen aihe, että se on joku naapurin kyttäys, niin et se voi olla tekemisissä. Sä menet kahville, niin näyttää jotain valokuvia, että tässä se menee munasillaan, ja se on tuo uusi vaja tuolla. Ihan varmaan on pätkälle ostettu, eikä se itse koonnut sitä eikä mitään, niin ei, sinne vaivautuu, se on ihan karmeeta. Niin Joo. Toi on kyllä ihan totta. Niin on. Yhden asian ihmiset. Tämä on hauska sana. Mutta niitä on paljon. Onhan niin kuin, jotkut käy oikeuttakin, siis otat jotain vaikka huoltajuuskiistoja. Vuosikaudet ne tappelee, kun ei pystytä antamaan periksi sille toiselle, ja lapsethan siinä kärsii. Niin sitten tavallaan ollaan valmiita uhraamaan se niiden lastenkin onnellisuus ja hyvinvointi, että kunhan vaan saadaan olla oikeassa ja sihistää ja kihistää, että nyt sillä on joku uusi miesystävä tai naisystävä tuolla, ja jälleen muokkautuu hiljalleen yksi uuden asian tai yhden asian ihminen. Se syyksihän kelpaa melkein mikä tahansa. Toi on kyllä ihan totta. Toi on ihan totta. Mistä sit jutellaan? En mä tiedä, Vellamon vettä. On muuten eikö Vellamo Heinolalaista. on, ja eikö se ole se on F1 mukana, sponsorina.
onko tässäkin sponsorina? Ei ole tässä. Ei ole tässä, No, itse mutta- asiassa nyt on. Itse asiassa lasku kyllä joudutaan varmaan laittamaan. Mä olisin tarjonnut niin kuin kalevalaista taruhahmoa, mutta mä luotan teidän Joo, siis näkemykseen. toi on, ei, pidä Kalevalasta. nyt en ole ihan varma. Kadillakki tai Haas-talli ehkä, niin tuossa niiden Formula 1-auton peileissä on Vellamon. vettä. Joo, tasapainottamassa. Mutta niin mainoksia. Okei, paljonko semmoinen maksaa semmoinen mainos? Ai nyt saisiko siihen setäkastiin? Eikä kun mietit, millä vitun rahalla ne on. Niin, vittu pullottamalla vettä. Niin. Meilläkin on ollut vähän sitä paikallismainontaa. No ei mainontaa kyllä millään lailla, koska ne kohteet, missä olemme olleet, niin eihän ne ole edes toiminnassa enää. Mutta mitä ollaan käyty kuvaamassa, niin tuolla Varkaudessa. Ja nyt meillä olisi tarkoitus laajentaa tätä Tuulikaapin maailmanperintökohteita. Niin että varmaan pitää tänne Heinolaankin nyt sitten tulla. Oma chapteri perustaa. Niin joku Tai mä itse asiassa tiedustelin ohimennen varovaisesti, että onko täällä jotain tämmöisiä legendapaikkoja. Ja meillä on itse asiassa YouTuben kauttakin on ilmiannettu monia tämmöisiä hienoja. Eli joka kylällä on joku tämmöinen paikka, mihin liittyy storeja, ja sen ei tarvitse olla mikään juhlallinen tai mahtipontinen, vaan oikeastaan päinvastoinen. Joo, lähinnä nyt mitä on ollut, niin nehän on aina liittynyt johonkin spurkuihin. Spurkusiva tulee olemaan muuten Niin, seuraava. Se on jo kyllä. lyöty lukkoon. Me ei paljasteta mitään vielä, mutta Niin ja eikö mä sanonut sulle niistä puhuvat portaat? et. Enkö? Heinolassa on puhuvat portaat. Rannassa. Niin. Kuulostaa No mielenkiintoista. mutta se on nyt tää vähän niin kuin sama tää Niin, siinä oli- spurkuaihe. Että Niin. Kerro sä vaan. Ei, no en mä en ole ihan varma. Eikö se nyt No siihen... siis se on siitä, kun siinä on ne portaat sitten, kun siinä on ollut niitä spurkuja puhumassa. Puhumassa, niin se on niinku puhuvat portaat. Niitä Näin mä portaat sen puhuu. ainakin niin ajattelen. Joo, niin mäkin. Niin. Sama homma. Hei, mun yksi juttu mun piti kysyä tuosta vedestä tuli. Onko teistä kukaan maistanut ikinä sitä Vossin vettä? Mikä on tää julkista, mitä ne ottaa aina jääkaapista? Ei Mä en ole ollut ihan rahaa. varma. Mä en ole ihan varma. Se on mahdollista, mutta Vittu miten leuka. No. Saatiin taaskin. jos se maksaa paljon tai vaan harvoille ja valituille, niin vitut mä oon siihen mitään koskenut. Ei mulle Mä semmoisia. haluaisin Eli maistaa. sulla ei oikeasti ollut sitä siellä jääkaapissa, kun Ei. se toista päivänä sanoi. Eikö eilen? Ei ollut, joo, se oli vitsi. Okei, Mutta niillä on voinut olla joku sellainen spuke-kampanja, missä sitä annetaan rahvaalle, niin mä oon säntäillyt sinne heti. Mika oli meillä mun pojan synttärijuhlissa. Mä kysyin siltä, että otatko Vossin vettä. Esitin, että mulla olisi ollut jääkaapissa. mä luulin, sitä. että olisi ollut. Siksi mä ostin tätä Vellamon vettä tänään. Vähän niin kuin keulin tällä. Joo. Vähän niin kuin, että kuulut samaa porukkaa. Niin. Joo. En ole kuin vaan tiedä noista julkisvesistä, kuin vaan sen, mitä näkee noissa ulkomaisissa podeissa, näitä, mikä se on se Liquid Death, myönkö sitä edes Suomessa? Okei. Joo. Onko se vettä? Vettä, joo, tölkissä. Joo. Liquid Death, joo. Mitä siinä on erikoista? En mä tiedä, ei on kai vappe. mitään. Vettä, No se on vettä kai tölkissä. joo. Perkele. Niin, no joo, niin ja tölkissä, Me- joo. Pitäisikö oikeasti perustaa joku Uncle Water tai joku tällä? Tai Water Uncle? Setävesi. Ei mitään Niin. vitun kansainvälisiä pöly-englanninkielisiä yritetään nimiä. suoraan ulkomaan markkinoille. Vitun kateellinen tuolta kuuntelee. Ja se setävesi, niin se antaa semmoisen synkän lupauksen sen alkuperäisen. Joo, Ja semmoinen kossupullo, niin se vanha kossupullon se etiketti, mutta siihen vaan niin setävesi. Ja kun vesi on nautittu, niin siihen voi laittaa maitoa työmaalle. Tai vanhalla solipullokin tietenkin. Sopisi teemaan, joo. Lasoli ei muuten mene. Kaikkea sit on itsekin nuorena niin kuin siis ihan kokeilun mielessä niin nautiskellut, mutta se on kyllä saatanan karmeeta, niin kuin se snapsinakin, niin vittu mä en käsitä, Snapsina. miten joku niin kuin voi. Eikö se pitänyt- Lainatakseni tätä hiljattain YouTubessa esiintynyttä räppärin, nuoret älkää koskeko lasoliin. Ei ole. Sä oot juonut sitä tai maistanut sitä. No, mä en oikeastaan virallisesti sanonut enkä myöntänyt mitään sen suuntaista, vaan tämä oli enemmän tämmöistä niin kuin ajatusleikkiä Joo. vaan, mutta mä teen tämän sulle helpoksi.
silloin kun mä aikoinaan juopottelin, niin se ei ollut mitään niin kuin, tiedätkö, tervettä, vaan kaikki mahdollinen meni paremman puutteessa. Niin sehän tuli erilaisia kemiallisia kokeiluja väkisinkin tehtyä, ellei vielä aikaa, jolloin sunnuntaina ei esimerkiksi saanut viinaa samaan tapaan kuin tänä päivänä. Eikä varmaan lauantainakaan. Ei, ja sitten tietysti tatuointihommissa tuli hyvin nopeasti tutuksi Desinfectol. Juu. Ei kuitenkaan Neoamicept, se on eri. Sitä ei... Tai no kais. No Ei joo, ainakaan no mielellään. mutta höpöhommat pois. Joo. Tai ainakaan mielellään ei ole paljon. Niin. Tämä riippuu. Tai sitten on saatava paljon alennusta. Ja hyvä lantrinkin. Hei, ennen kuin tulit, Niin mä olin muuten, hei sen verran, mä en ollut myöhässä, mä olin ajoissa. Mä sanoin, että mä oon vähäinen 7, mä olin vähäinen 7. jäi kalvamaan. Jäi todellakin Joo, kalvamaan. joo. Knoppitieto. No. Vittu, kun mä en enää muista. Mä en ole ihan varma, miten se pitää kysyä. Kysy sä se. Siitä yhdestä artistista, kellä on ollut ensimmäinen. Okei, joo. Elikkä Mennään musiikin maailmaan. ei tatuointien tässä tapauksessa, mutta siis mun täytyy, tässä täytyy olla munkin tarkkana, koska tämä on semmoinen niin kuin yleisesti liikkunut story. Eli asianosainen ei ole itse tätä koskaan niin kuin mulle vahvistanut. En tiedä, onko jollekin. Mutta siis tiettävästi niin ensimmäiset tämmöiset niin kuin ammattimaiset tatuointivehkeet, eli siis ulkomailta tilattu niin kuin kunnon koneet, missä ei ole ollut mitään itse viriteltyjä, säädettyjä kamoja, vaan niin kuin ammattivälineet, niin ne on ollut muuan suomalaisella pop-rock-muusikolla, jonka kappaleisiin kuuluu muun muassa Väinö. Missä on se Väinö? Eli tuo kaikkien rakastama. Ai karjalaisella. Täh. Joo. Oikeesti. Näin mä Näin muistasin. Huu kertoo. Joo, Onko siltä hän ei. Mun mielestä hänellä ei ole. Voihan hän... Eikö sillä tässä ole semmoinen joku pikku... On se mahdollista. Joo. En No enpä ole nyt. Joo, en mene sano väittämään. tuohon, ei ole varmaa tietoa itselläkään siitä. Voi ollakin hyvin. Mutta sitä kautta niin kuin on voinut olla jollakin muullakin, en mä sitä sano, mutta siis se oli niin kuin tavallaan tämmöinen jännä nyanssi tatuointialan kehittymisessä Suomessa. Kyllä. Sohastaa nyt vähän tätäkin. Mä kysyn, mitäs mieltä te olitte tästä seksikeinu-tapahtumasta? Tiedättekö, kun ihmisille, älkää kertoko, mitä te olette mieltä. Mä uskon sellaisia juttuja, että jos ihmiset seisoo tälleen vierekkäin, niin jotenkin pystyy osittain lukemaan ajatuksia. Mä meinasin puhua Henrin päälle vaan, että seksikeinu. No, mutta meillä on aika usein Niin, mutta nämä on uskomattomia yliluonnollisia juttuja. Joutte kyllä selittämään, mistä on. Minä en ole muista kuullutkaan. Mikä asia tämä Eli nyt tämän on? Pride-tapahtuman yhteydessä niin tapahtui tämmöinen, mitä ainakin iso osa pitää ylilyöntinä, eli niin seksikeinu on tämmöinen... Yhdistetään seksi ja keino. Niin, Joo, et mä miten tiedän, ne- mikä joo, on että- seksikeino. Kyllä, että miten Joo, nyt sen selität, tiedän mutta kyllä. no niin hyvä, säästit jo heti paljon aikaa. Joo, kyllä se en tiedä mikä se on, mutta siis se, että sen käyttö julkisesti, kaksi tämmöistä niin kuin verevän kokoista miestä, niin oli ilmeisesti ihan aktiivisesti niin kuin, siis jossain kadulla. Niin. no tai puistomiljöössä, niin Puistomiljöössä. oliko ne ihan siinä niin kuin, Mä en Mä tiedä, ymmärsin, että että se on ollut enemmänkin vaan sitä Rekvisiittaa. Niin, että siinä on tehty jonkunlaisia sellaisia liikkeitä, mutta että on ollut kuitenkin... niin kuin dry humping. Niin. Jaha, ai tämmönen on ollut. No on mennyt kyllä ihan ohi, luojan kiitos, niin, mutta en ole ollut siellä päinkään, mutta siis tuo, jaa. No sanotaan, siis mitä tulee Prideihin ja vastaaviin, niin faktahan on, että se on politisoitunut. Ja mä en niin kuin, mä itse aina hiukan vierastan sitä, että niin kuin oli sitten itsenäisyyspäivän marssilla huutavat uusnatsit tai sitten niin kuin tämmöiset esimerkiksi vasemmistolaiset tulipunaisia sloganeita huutavat tyypit niin kuin
tämmöisen seksuaalisen tasa-arvon marssilla, niin se on aina vähän, että jotenkin niin kuin, se on joskus mun mielestä turhauttavaa, että kidnapataan joku tapahtuma ja tehdään siitä niin kuin oma tämmöinen äänitorvi. Se on mun mielestä siinä semmoinen, no se keino ei sinällään liity siihen. Ja mä ajattelen sen silleen niin kuin monet nuo jutut, että kun on näitä ylilyöntejä ja sitten Pride-tapahtumissakin niin on melkoisen värikästä toimintaa etenkin niin kuin vaikka Yhdysvalloissa. Niin aina kun joku asia vapautuu, eli on ensin vuosikausia kestänyt, niin kuin, ei edes alennustila, vaan että ihan potentiaalinen hengenvaara, että jos selviää, että sä kuulut seksuaalivähemmistöön ja niin kuin ymmärrys puhdas nolla, niin sähän on ollut aika yksin. No moni ajattelee samalla tavalla, että kun esimerkiksi mustat orjat vapautettiin Jenkeissä, niin totta kai hän on yhtä kiitollisuutta ja suutelee maata jalkojen alla, että kiitti kun vapautitte. No miten siihen itse suhtautuisi, että kun sä tajuat, että nyt tuo ei enää voi niin kuin hakata mua toi ukko ja kohdella miten sattuu, niin ensimmäisenä niin sehän purkautuu niin kuin raivona. No sitä mä en sano, että Pride on purkautunut minään raivona, vaan se, että totta kai se nyt niin kuin vähän repii niitä kehyksiään ja ravistelee vähän sitä häkkiä, kun nyt ensimmäistä kertaa, niin kuin, tai ei voi sanoa ensimmäistä kertaa, vaan eletään sellaista aikaa, että niin kuin ihmiset saa kutakuinkin olla sitä, mitä he on. Niin mä luulen, että se ajan kanssa niin asettuu, tai sitten ei, mutta se, että mä en tavallaan vaivaa päätäni sillä, että mitä siellä, että se on kulkue tasa-arvon ja niin kuin erilaisuuden puolesta pohjimmiltaan. Mä en tykkää siitä, että tietyt poliittiset tahot on valjastanut sen niin kuin omaan käyttöönsä, että niin kuin siellä olevat ihmiset olisi kaikki heidän jotain mannekiineja, koska mä oon itse yrittäjä, niin en mä nyt suuresti rakasta kommunismia. Siis mun suvustani niin kommunistit on tappanut. Mun sukuni on Karjalasta. Ja mä en vie politiikkaan tätä muuten, koska mä ymmärrän myös sen, että poliittisella kentällä on mielipiteitä suuntaan ja toiseen. Että me ei kaikki voida olla samaa mieltä. Mä tiedostan tämän, eli ei tästä nyt vasemmalle kallistuvien pidä olla pahoilla, en mä heitä vastaan tällä hyökkää. Mutta se, että sit, kun tulee joku tommoinen niin kuin se seksikeino esimerkiksi, niin ikävä kyllä, niin ne tahot, jotka ei voi sietää Pridea ja haluaa sen kieltää, nehän saa loistavasti vettä myllyyn tosta. Että se on niin kuin hyvä esimerkki. Aivan samalla tavalla, kun on nämä itsenäisyyspäivän kulkueet, sitten siellä on nämä tietyt tyypit, jotka ei välitä isänmaallisuudesta tuon taivaallista, koska heidän uskollisuutensahan kuuluu 4. valtakunnalle, niin ei siinä ole mun mielestä mitään isänmaallisuutta, enkä mä tykkää siitä, että se yhdistetään automaattisesti sinne. Siinä olisi pitänyt tulla perässä se Susanna Penttilän panoauto. Sitten niin, tasa-arvon nimissä. Niin, mistä luin tänään. Mutta siis tämähän, sorry. Ei kun, siis ihan osuva lisäys, niin tämähän nyt tulee tietysti sitten herättämään keskustelua. Toi oli ihan helvetin hyvin sanottu. Mä niin kuin ymmärsin, mitä sanoit. No se on jo hyvä alku. Niin, se on. Mutta niin kun mä ymmärrän tosi pitkälle kumpaankin laitaan mielipiteet. Että sä voit olla hyvinkin jyrkästi vasempaan niin kauan kuin sä uskot niin kuin parlamentarismiin. Eli siihen, että me kuitenkin niin kuin yhdessä päätetään. Eli niin kuin äänestetään demokraattisesti. Ja vastaava juttu, kun mennään oikeaan laitaan, niin esimerkiksi talouspoliittisestihan mä olen väkisinkin oikealla. Siis mä pyöritän firmaa, mulla on sijoitusasuntoja, siis ei musta häppöistä kommunistia saa. Että se on ihan pakon sanelevan juttu. Mutta kun niitä annostellaan oikein, niin ne valvoo toinen toistansa. Että meillä on kuitenkin poliittista vasenta, niin kiittäminen monista niin kuin työntekijöiden edustamista me nautitaan nykyyhteiskunnassa vastaavasti, niin tällä hetkellä Suomi tarvitsisi pikkuripauksen sitä kapitalismia, että me lähdettäisiin nousuun, niin toimikoot he siellä, mutta siitä mä en tykkää, että sitten tulee nämä tahot, jotka ei pidä koko järjestelmästä, vaan on sitä mieltä, että se pitäisi pyyhkäistä pois ja me tullaan tilalle, koska me tiedetään kuitenkin paremmin ja meillä on tämä uusi korvaava järjestelmä, joka on vastaus kaikkeen. Niin sehän on ihan paskaa, jokainen tietää, ne ei ikinä mitään ole toiminut. Siis historia todistaa tämän
tämän lauseeni oikeaksi. No, millä lailla ne liittyy seksuaaliseen tasa-arvoon? Niin se on niin kuin, tai meidän itsenäisyyteen muistaen, että nämä hanhenmarssijathan poltti Lapin mennessänsä. Että ei kaikki, mitä ne teki, niin ollut mitään niin kuin asevelityötä todellakaan. Ja laitavasemmistohan rahoittaa Pride-tapahtumia ympäri maapalloa. Kyllähän se on myös ihan fakta. On. Mikä on paljastunut nyt varsinkin näistä, laitavasemmisto on väärä sana, mutta näistä Epstein-asiakirjojen myötähän se on paljastunut, että sieltä on nimenomaan sieltä demokraattien puolelta on tätä Euroopankin, tätä Pride, niin kulttuuria rahoitettu ja tätä Vogue-systeemiä. Mulla ei ole siihen Pride-homman nyt oikeastaan hirveämmin, eikä siihen seksikeinuukaan, niin se kummemmin lisättävää, koska Penaa niin järkevästi sen asian tuossa jäsentelin, mutta aika lailla on itsekin samoilla linjoilla, että minäkään niin kuin ihan hirveästi myöskään sitä aina rakasta, niin kuin, mutta totta kai se, että kaikkien pitää saada olla semmoisia just niin kuin on, ilman mitään vainoamista tai muuta, kyllä. Että se on ihan selvä juttu, mutta välillä aina vähän ehkä mennään myös överiksi, että koska eikö se nyt kuitenkin se seksuaalinen tämmöinen tasa-arvo, eikö se nyt ole jo Suomessa, eikö miehet voi mennä naimisiin ja eikö nyt periaatteessa kaikki nyt ole jo? Mä luulen, että sillä haetaan myöskin muutosta ilmapiiriin, että niin kuin, että edelleen niin nythän punaniskaporukka tulee käärimään hihansa, kun mä niin hirveästi Pridea kannatan heidän mielestään, mutta siis sille, että eihän se meidän tavan ihmisten elämää muuta niin kuin periaatteessa kuin vähän värikkäämmäksi niin kauan, kun sitä ei käytetä minkään niin kuin poliittisen agendan ajamiseen, että yhtäkkiä me huomataan, että me ollaan keskellä jotain semmoista sosiaalista esterataa, että täytyy käyttäytyä, puhua ja niin kuin olla tietyllä tavalla, koska muuten voi loukata jotakuta ja ne ei enää niin kuin ole järkeviä, niin se on se, mitä mä toisinaan vähän kavahdan. Mun täytyy sanoa, että mä en ikipäivänä olettanut tai odottanut niin kuin oppivani näin paljon uutta, koska kun mä kysyin, mä en oikeasti tiennyt tästä seksikeinuhommasta juuri yhtään mitään, mutta kuin että sellainen siellä oli ollut. Ja eikä mulla ollut mitään mielipidettä siitä. En ole sen Pride-tapahtuman asiantuntija missään määrin, mutta toi mitä sä sanoit tuosta noin, niin kuin, että kun joku ei ole saanut olla sitä, mitä on, ja sitten kun se niin sanotusti vapautetaan, niin just, että ihmiset luulee, että sitä maata suudellaan sen vapauttajan jalkojen alla, että eihän se niin mene, vaan sieltä sitten tulee se toisenlainen reaktio. Niin mä en tiedä, voiko sitä asiaa sen paremmin kiteyttää, ja voiko se olla enää enempää sen inhimillisempää se reaktio. Mutta sitähän me Tuulikaapissa jatkuvasti tehdään, että ensin me kuohutaan ja niin kuin haetaan sitä linjausta, sitten sä rupeat ajattelemaan sitä ihmisen näkökulmasta. Munhan on helppo sanoa, kun mä oon niin kuin rautalanka hetero. Että mä oon oikein siis semmoinen perus niin kuin makkaran mussuttaja heteroukko. Niin oliko toikin vähän kehus? Oli. Ja huomaa A-luokan makkaraa pelkästään Vilhelmiä, ei mitään jauhoista. Ja tuosta lasolista mä en halua kuulla yhtään mainintaa enää. Niin millaista makkaraa? Mitä? Siis millaista makkaraa? A-luokan makkaraa. Niin siis jotain sellaista lihamakkaraa. Tietenkin. Millä vituralla? Velaksi. Ja minä olen niin tiukasti kaappihomoa, että en tiedä itsekään. Ei siis sori, mutta niin, sä oot sen verran loud niin kuin meidän silmissä, että et sä sitä pysty peittämään. Okei, joo. Mutta mitä oli sanomassa, niin se, että niin munhan on helppo ajatella, että maailma on tällainen ja sillä siisti. Mutta jokainen, jota on kiusattu koulussa sen takia, että on vähänkin poikkeava tai erilainen, niin tietää, miten vittumaista se on. Niin jos sä ajattelet välillä sitä asiaa sen kautta, niin
ei välttämättä ole helppoa sellaisella ihmisellä, joka on esimerkiksi niin kuin hukassa omassa seksuaalisuutensa kanssa tai ei ole siitä varma. No sanotaan joku pikkukylän koulukin esimerkiksi, niin voi olla aika karu ympäristö, niin kun, että sä yrität siellä yhden hengen pridea, niin se, että sit kun on tämmöinen kulkue ja muuta, niin kun jengi aina laittaa, että no milloin se heteroiden pride sitten on, niin voi kiesus, mehän ollaan niin kuin murskaava enemmistö, ja siis me ollaan jo niin kuin, lisääntymisbiologiakin on siinä meidän puolella, eli me ei sinällään tarvita tukea suuresti. Niin, kyllä. Olkoon, että se seksikeinu, niin se oli mun mielestä, se oli siinä mielessä hölmö, että jälleen ihmiset, jotka haluaa sit kieltää nämä, niin saa siitä mainion työkalun itselleen. Ja moni voi ajatella, että miksi mä vahtoon nyt tästä aiheesta niin paljon, mutta mä oon tatuoija. Ja se on se, mitä mä teen. Mä oon tehnyt sitä 30 vuotta, sillä mä niin kuin tienaan, tuskin tulen vaihtamaan ammattia. Miten te luulette, että esimerkiksi nämä kristilliskonservatiivit suhtautuu mun duuniin? Ja ihan jo jos mennään näihin niin kuin ei tarvitse olla edes mitkään äärilinjan, niin ei he automaattisesti pidä tatuoinneista ja saattaisi hyvin nopeasti olla kieltämässä nekin. Niin siinä vaiheessa, kun näin käy, niin mulle saattaa tulla kova ikävä näitä liberaaleja tahoja, jotka puolsi sitä, että se on ihmisen oma asia, miltä hän näyttää, ja sitä ei tarvitse toisen sanella sulle. Elikkä niin kun, siinä mielessä mä oon ehkä mä oon klassinen liberaali enemmän, tai jopa jossain määrin voisi jenkkirepublikaaniinkin verrata, että mun mielestä valtion ei tule sotkeutua näihin asioihin, vaan se on ihmisten oma asia, että niin kuin pysykää helvetissä toisten makuuhuoneesta, olkaa hyvä. Mutta sehän siinä on että miten sen sitten saa kitkettyä niin pois yhteiskunnasta ne tuommoiset, kun itse sitten taas, niin en nyt halua sitä sen enemmän niin kuin selitellä tai siis kertoa, mutta niin itse työskentelen nuorten kanssa joka päivä työni puolesta ja niin siellä kuitenkin tuolla yläkoulun puolella, niin kyllä siellä koko ajan kyllä se suosituin haukkuma sana on se kuitenkin se, niin, että kaikkihan on vitu homoja ja näin poispäin, että sehän lähtee jo ihan niin kuin tuommoisesta, että vaikka tässä on monta vuosikymmentä jo yritetty sitä kitkeä pois, niin että mikä siinä on sitten, että se vaan on, se varmaan on se erilaisuus sitten, mitä on vaan niin vaikea sietää, mutta miksi se on jo sitten lapsiinkin juurtunut, vaikka sitä kovasti kitketään sieltä pois koko ajan, yritetään kitkeä, ja siellä ei varmasti ole yhtään ainutta henkilöä töissä, tai ketkä antaisi niinku semmoista sitten roolimallia. Eikö se tule kotoakaan välttämättä, vai? Mä väitän, että aika paljon tulee kotona sitä, että siellä on vielä nyt keski-ikäisiä, meidän ikäisiä sitten heteromiehiä, jotka haukkuu homoiksi kaiken maailman jalkapalloilijoita, niin sit se vaan siirtyy eteenpäin, että se pitäisi siellä kotona kuitenkin sitten. Että. Mutta se, että toi on ihan totta, mutta mä oon sitä mieltä, että se ei ole varsinaisesti se, että joku sanoo vitun homo, niin se ei tarkoita sitä, että siinä halveksuttaisiin niin kuin homoseksuaaleja, vaan se on sellainen, tiedätkö, se on sama kuin vitun mulkku, niin, mutta se jotenkin tulee, siis se pitäisi kitkeä ehdottomasti pois, mutta sille ei varsinaisesti, mä en usko, että sillä tarkoittaa sitä, että mutta se on vaan tietenkin sana, kyllä ymmärrän senkin, mutta kyllä se on se lähes mahdotonta se on olla jonkun vielä tänäkin päivänä, ainakin tuommoisessa pikkukaupungin yksikössä, niin se on mahdotonta käytännössä olla avoimesti. Joo. Valitettavasti. Niin, kyllä. Niin se varmaan on. Ja vielä sen verran palaan siihen tähän seksikeinuun, niin se kyllä oli, näin nyt kun selitit sen asian, niin on täysin samaa mieltä siitä, että se niin kuin osoittaa, vaikka se on varmaan ollut siinä kohtaa hyvä idea ja vähän sellainen niin kuin sohasu joitain tiettyjä ihmisiä tai jotain
kohtaan, mutta se vähän huonoa pelisilmää kyllä osoittaa, koska nyt kaikki keskittyy just siihen. Kyllä mä oon Eihän samaa siihen ole mieltä. tarvittu kuin se 2, ketkä sen idean on saanut. Niin se voi toki olla näinkin. Eihän se ole Joo, varmaan siihen joo. kulkujen puolesta. Hei, laittaisi tonne Ne. tuollainen seksikeino. Eihän siellä on niin iso määrä ihmisiä, Niin. eihän he pysty kontrolloimaan kaikkea, mitä siellä tapahtuu, mutta siinä tulee juuri se vastuu, että niin kuin ajatellaan, että onko tämä, mitä me nyt tehdään, niin vaikka se meistä itsestä olisi miten kiva ja hyvä idea, niin onko se sille yhteisölle ja sen imagolle välttämättä Mitä hyväksi? se olikin 2 persua just sen takia. Ai niin persua siinä Niin keinussa. siellä, niin- että saadaan Niin, No se olisi jo kova temppu. Mutta miksi ei, koska niin, se olisi ihan hyvää ravistelua, koska sitten taas mä lähden siitä, että jos esiinnytään niin kuin kansanpuolueena, niin kyllä heidän tulee hyväksyä sitten sinne, että tässäpä juuri tullaan siihen, että kaikki ei ole vielä valmiita siihen nykymaailman meininkiin, että kun voihan niin kuin homoseksuaali olla niin kuin tulenpalavan isänmaallinen ja konservatiivinen mielipiteeltään, pois lukien se hänen elämäntapansa, eli niin kuin tämä juuri, että oletusarvo on, että jos sä oot Pride-kulkuessa, niin sä oot aivan automaattisesti vasemmistolainen ja tämmöinen hippi, niin pirustako me tiedetään, Mä tarkoitinkin, että jos on tällainen sumutus, että sinne on mennyt valepuvussa 2 persua. niin, että se olisi tämmöinen atte. Niin, kyllä mä tajusin, että tarkoitit sitä. Että, Minä en että se olisi tietenkään kova temppu, jos se olisi Teuvo Hakkarainen olisi ollut toinen niistä keinussa olijoista. Teuvo on hyvässä kunnossa vielä ikäisekseen, että se olisi niinku ihan kuvauksellinenkin. Otin vaan nyt Teuvon ihan tämmöisenä, en halunnut nyt sen enempää Teuvoa, mutta kun Teuvo on nyt ollut vaikka missä palleilla, niin miksi ei myös kiikuissa. Niin. Ja mistä se tietää, jos vaikka se olisikin ollut tällainen sumutus, mutta jos se oli heidän eka kerta ja he nyt innostuvat ja ovat ensi vuonna Pride-kulkuessa sitten niinku ihan oikeasti muiden mukana. Niin, niinpä. Niin. Herkuleksessa bailaamassa. Ja me herätään silti aamulla ihan normaalisti Joo, ja keitellään kyllä. kahvit ja juodaan, vaikka olisivatkin. Kyllä, just näin. Kyllä. Mutta sitten taas sen verran mä kyllä tuohon lisäisin vielä, että kuitenkin mä pidän monia niistä jutuista niin aikuisten valintoina. Eli jos siellä tapahtuu jotain, joka ei ole lasten silmille soveliasta, niin mun mielestä heitä ei sille tule silloin altistaa. Ja ei tämä tarkoita sitä, että kielletään koko roska, koska se on lapsille vahingollista. Ei, vaan se, että niinku juuri se järjen ja harkinnan käyttö. Ihan siis aivan tavallaan vastaava esimerkki on se, että on joku niinku itsenäisyyspäivän kulkue, ja itsenäisyyspäivä on kiistatta meidän tärkein juhlapäivämme. Tämä on mun mielipide, mutta niin kuin, kyllä sille on hyvät perustelutkin. Että onhan se nyt hiton arvokas asia, että me ollaan niin kuin itsenäinen Suomi. Niin jos sä siellä heität hailia ja kannat 3. valtakunnan tunnuksia, niin miten isänmaallisen kuvan se antaa? Et sit niin kuin, Mutta jos sinä olet itsenäisyyspäivän siinä kulkuessa ja siellä sitten huudetaan toiselta puolelta sinua vitun natsiksi, jos sinä vaan oot siinä kulkuessa, että niin, tämä juuri... et kyllähän se, niin se höyrypäisyys niin löytyy sieltä molemmilta puolilta. Ja vastakkainasettelu myy. Se myy helvetin hyvin tänä päivänä, siksi sitä suositaankin, koska ei ole mitään syytä lopettaa sitä. Sillä pystytään tekemään politiikkaa ja Mutta niin, sori kun keskeytän, mutta se, mikä minua henkilökohtaisesti vituttaa, on se, että koko isänmaallisuudesta on saatu nyt jotenkin muodostettua semmoinen, että sä oot heti niin kuin heti sinut laitetaan johonkin lokeroon, jos sä oot isänmaallinen. Jumalata, minun ukki oli isänmaallinen, minun isä on isänmaallinen, minä olen isänmaallinen, ja jos mulle tulee olemaan lapsia, niin toivottavasti hekin ovat isänmaallisia. Ja sillä ei ole yhtään mitään minkään pikkuviiksiseen niin kuin itävaltalaisen korporaalin kanssa, niin kuin todellakaan. Että se vituttaa ja koko se Suomi-leijona, että se on ikään kuin... niin kuin synonyymi natsisymbolille. Joo, ei viiti enää jumalata pitää. Mullakin on auki tuo tuulipuun takki, niin missä on iso suomalainen. Ei sitä viiti pitää, kun on kalju, kun ei kasva saatana se tukka, niin ei voi pitää, kun heti on joku natsi sitten. Niin kuin, tai ehkä se on itse sensuuria, mutta kuitenkin... Niin. Se on pahimmillaan totakin. Niin. Koska eihän niin kuin, Suomen leijonahan on vapaussymboli. Eihän se mitään sortovaltaa siis voi eikä saakaan edustaa, mitä sitten taas niin kuin
kansallissosialismi tuppaa kyllä olemaan, että tokihan sillekin löytyy Suomesta kannattajia, mutta päästään takaisin siihen, että kun ne on niitä ryhmiä, että kun ne pääsee valtaan, ne korvaavat tämän nykyisen parlamentaarisen järjestelmän sillä omalla virityksellä, kun se muka toimii paremmin. Että se vitun pikku pötkylä fyyreri, ketä milloinkin satutaan haastattelemaan, niin jupisee siellä, että miten niin kuin tullaan toteuttamaan tämä uusi kansakunta sitten, kun loistonpäivä koittaa ja muuta, niin eihän nyt vittu ihan oikeasti. Et kun ajatellaan, että kyllähän Suomi kuitenkin on menestystarina, niin kuin ei sitä käy kiistäminen. Nyt ei mene kauhean hyvin, mutta mitä ollaan saatu aikaiseksi ihan niin kuin yhdessä, niin sitten sieltä tulee sen lippunsa kanssa se, tiedätkö, intit käymättä ja kaikki ja pitkäaikaistyötön, oikein niin kuin Temu Arjalainen, saatana, niin se tulee sitten, ei mutta siis ei ihan oikein, ja siis mä voin sanoa sen verran, että mulla on jonkunlainen otanta tästä aiheesta, niin mä oon lopen kyllästynyt siihen, että sitten sieltä tulee tyyppi, joka sanoo, että täältä pitäisi saman tien laittaa pellolle nämä ja nämä ja nämä tyypit, että hänkö sen päättää. Ja sitten entä kun on joku epäselvä tapaus, niin mitataanko me sitten heidän kalloja ja neniä, että onko tämä nyt puhdas suomalainen vai onko jotain muuta vivahdetta. Ja mä menen sitten perunaklyyvarini kanssa, kun mulla on rajan takasta verta aika huolella, että mä oon tänne kunnon kirgiisi, että niinku, no sittenhän se lukee, kato sitä jotain opastaan, missä on niinku tyypillisiä pohjoisen rodun piirteitä ja toteaa, että ei toi ole mitään rotua toi ötökkää. Ja maasta pois. Temu Arjala. Joo. Tunnetko Pena muuten symboliikkaa minkä verran? No aika paljon kyllä. Teidän pitäisi tehdä siitä oma jakso tonne teidän podcastiin. Joo, kyllä. Hyvä idea. Joo, no miksi ei, joo. Niin kuin, ainakin niin kuin tällaisia, tiedätkö, niin kuin, mitä nyt perusihmiset tietää, niin vähän ihan oikeasti, mitä ne tarkoittaa, miksi ne on alun alkaen luotu. Miksei, ja kyllähän mä teen sitä omaa sisältöä sit jatkuvasti siitä, ja toka kirjaa itse asiassa pykäilen, niin kuin oli itse asiassa puhekin tuossa, tulee paljon pidempiä ja tupaten täyteen. Nyt meillä on ollut vähän hiljaisempaa tässä, me ollaan no onko meillä nyt joku 25 jaksoakohan meillä nyt on, mutta nyt sullahan on ollut vähän kiireitä tässä enemmän, minullakin jonkun verran, mutta kyllä tässä nyt olisi tarkoitus vielä jatkaa kuitenkin. Joo, ei siis, ja me ollaan aihe-ehdotukset otettu ihan siis ihmisiltä. Joo. Eli se on paljon toimivampaa, että niin kun porukka saa niistä kommentoida ja sitten me keskustellaan ja muuten. Mä toivon sydämestäni, että tämä ei tule tämä meikäläisen poliittinen ränttäys maksamaan teille seuraajia. Mun on pakko olla vittu jotakin mieltä, kun jos on väritön ja hajuton ja mauton, niin ei sekään mitään ihmiset palvele. Ihmiset tykkää tuollaisesta ränttäyksestä. Joo, ja siis sehän tuli sydämestä. Kyllä. Tuli ja hauskoja juttuja. Se, että eihän meidänkään näitä juttuja, niin näitä ei ole pakko niinku, pystyy niinku laittaa pois. Joo, näitä ei ole mikään pakko kuunnella. Onko jotain vielä puhuttavaa? Meillä on varmaan aika pitkä jakso. Meillä on 1,5 tuntia. Mä kävin just katsoa, että siellä ei hirveästi akkua enää jäljellä. Mutta tässä tuli paljon. Se voisi olla tässä nyt. Terveisiä saadaanko lähettää? Kerran ollaan ison maailman podcastissa. No tähän kerran. Ja koska mulla juolahti mieleen muuan oppilaasi, joka saattaisi ehkä, jos laitat menemään, niin niin. No niin, no pistetään Laurille terveisiä. Kyllä. Laitetaan mekin Laurille terveisiä. Mä laitoin jo tästä samaan aikaan. Joo. Hailasit. Se on sun vikas, jos hän saa niin täysin vääriä vaikutteita. Niin. Hei, käykää ottamassa Tuulikaappi-podcasti kanssa seurantaa ja niin kuin puhuttiin alussa, maanläheisiä juttuja ja mikä sen mukavampaa meille kateellisille. Kyllä. Hei, Olli ja Pena, kiitos erittäin paljon, että olitte täällä vieraana. Mä tykkään, kun täällä on tällaisia puheliaita vieraita, niin voi itse tässä nyökytellä 1,5 tuntia välissä. Mä katsoin, että nukuit sä välillä. Kuuntelit sä yhtään, mitä me päästettiin suusta ennen kuin nyökkäsi? Kyllä mä jotain aina
Tämä on oikeasti ollut mukava jakso. Kyllä, Ja oli ihan helkkarin kiva tulla. Joo. Ja sen verran vielä pitää mainostaa, että lähitulevaisuudessa on niin kuin kaikesta päätellen niin tulee jakso, jossa Henkka tekee mulle tatuoinnin. Joo. Ihan päin helvettiä. Todennäköisesti. Mä oon nähnyt sun niitä jotain Piirustuksia. Niin. Saanko mä valita niistä jonkun? No tehdään niin, että me tullaan sun studiolle kuvaamaan, ja sit sä sanot mulle, mä piirrän niin kuin ensin jotkut tietyt jutut, ja sä saat niistä valita mikä. Joo. Me tullaan käymään siellä museossa samalla. Niin. Joo. Siitä Oikein me saadaan. lämpimästi tervetuloa. Hei, tämän jakson muuten tarjosi Tag Republic. Joo. Eikä me annetaan... Tän kulkueen tarjosi. Me annetaan teille tuosta mahdottomasti kaikkia Tag Republicin tuotteita. Joo. Lahjuksia matkaa. Ja... Onpas mukava yllätys. Päästiin saamapuolelle No tässäkin. niin, jes, hieno homma. Hei, kiitos Kiitos. kaikille. Kiitoksia vaan kaikille. Kiitos. Moi.